joka on 39-vuotias, voisi sanoa, että aika lailla jo eläkeläinenkin. Kyllä se Kimillekin kävi raskaaksi, ennen kaikkea sitten, ja hän ei mennä jaksaa sitä tienaamista. Siinä iässä enää. Tää oli sellainen ihan kauhean, että se tienaaminen, että ei sellaista kukaan enää tässä iässä jaksa. Kauhean tienaamista täällä. Tulkaa itse tienaamaan, niin tiedätte, millaista se oli ihan kauhean. Ei se ole enää valkoisen miehen hommaa. Et jääkö Hamilton yksi ajaa formulaa. Esimerkiksi kun mentiin Alfa Romeolle, niin kyllä kai se meidänkin perhe menee sit aktiivimallin mukaan. Ja Minttukin joutuu tekemään 3 päivästä työvuotta, että kyllä tää on ihan kauhean. Mutta tää oli niinku toisella kerralla. Mutta kun Kimi ekan kerran sai Ferrarista keikkaa, niin erohan oli 15 miljoonaa euroa. Ei se nyt häppösiä ole, mutta jotain kuitenkin. Ja Kimit kysyttiin, että no miten joku voi saada 15 miljoonaa euron eroa, että miten se on mahdollista. Niin Kimi sanoi, että näin. En mä oikeastaan muuta tiedä, että eikö se ole niin, että kaikki, jotka saa kenkään, niin saadaan se 1,5 vuoden palkan. Ainoa vaan, että mulla ei ole mitään ansiosidonnaista, niin mä jään sen jälkeen ihan tyhjän päin. Eikä toi Minttukaan ihan ilman yrttiä. Vaikka se